Kaatas, mitä sä raiskaja? Pannaanko mun naisystävää versuksiin? Taikavarvulla. Aion nimittäin viedä naisystävän vankilaan! Taalasmaiden kanssa juhlimaan. Eduskuntaan on tunnetusti kallis vankila! Halvemmaksi tulisi heittää Jardinin tuotteita. Omaa turvekylpyyn. Ja musta! Sehän on häntä heikin väri. Eikä napanoksia ketossa. Ja mitä se sulle kuuluu? Mitä? Hä? Punainen. 17 mussa. Hä? Kuulinko mä oikein? Tämähän on punainen. Metsä valehtelija. Voit hypätä sillalta alas. Sinne meni. Maito mies. Täytyy käydä varastamissa. Tania antaa lisää rahaa. Hyvältähän se kuulostaa. Joo, joo. Irti siitä! No niin! Nyt alkaa tosi pelit. Mä aion panna paremmaksi kuin toi. Petri. Tässä siitä lukee. Onnea matka. Minkä ihmeen takia? Tästä se lähtee. Missä? 30. No niin, niin. Mä rakastan pelaamista. Telasin kanssa. Vai kannattaisiko vähän hajottaa panoksia? Ai miksi? Miksi sä oot niin ihmeen kiinnostunut? Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Kuulesti mies. Täällä tehdään työt sillä tavalla kuin mä haluan. Musta yks tos. Mitä helvettiä?